Multa usein kysytään, että minkälaista kahvia kannattaa retkellä juoda. Ja muttaripannu on varsin oiva valinta, jos sellaisesta tykkää. Toisaalta jos on enemmän suodatinkahvin ystävä, niin silloin tuollainen tripperi on aika osuva valinta. Ja jos ei nyt sellaista satu omistamaan, niin ainahan sellaisen voi tehdä itse, esimerkiksi suorittamalla tietynlaista teollisuuspakoilua. Ja sitten ei muuta kuin leikataan tuosta tuollainen malli irti ja Opinel on siihen varsin huono työkalu, että kannattaa ennemminkin käyttää tähän työhön saksia ja sitten leikataan tuosta toi malli irti. Ja sitten kun malli on saatu irti, niin tehdään pahviin vastaavat merkinnät ja piirretään tuosta lyijykynällä noin mallit noin. Ja nyt ollaan saatu yksi sivusta irti ja kolmehan näihin tarvitaan, eli kolme pitää tehdä. Ja sitten ei muuta kuin leikataan taas saksilla noin levyt irti. Ja sitten kun on saatu levyt irti, kootaan tripperi, laitetaan suodatinpussi ja ruvetaan keittämään kahvia, että 2 mitallista kahvia menee noin suurin piirtein yhteen kuppiin, että se on käytännössä havaittu hyvä mitta. Ja sitten ei muuta kuin kuumaa vettä päälle, että tuossa on keitettyä vettä ja aluksi tosiaan kannattaa lähteä liikkeelle aika varovasti, ettei käy mitään vahinkoja. Ja sitten kun on saatu vähän itseluottamusta, niin ei muuta kuin kaikki vedet vaan sinne perään, että mikä voisi mennä pieleen. No, näinhän siinä taas kävi, että kaikki meni pieleen. Mutta ei siinä mitään. Ehkä joskus tietyt asiat vaan kannattaa ostaa suoraan kaupasta. Ei muuta. Loppu.